Alpo, hae imuri. Mitä teit? No tää vähän niinku lähti irti. Jaa, no. Alpo, hae imuri. Oi vittu! Oi vittu! Hei Rantala, Pekkuli on ihan... Vai mistä kohtaa me aloitetaan? En mä tiedä. Hei Rantala, Pekkuli on ihan tajunnut. Vittu siitä! Hei ku annan ne. Oi vittu, vähän niinku... En vittu siitä! Rantala sä sanoo. Vittu siitä. Eikö toi vittu? Soitan Jammulle ja kerroin, että käytätte sen kamaa. Selvä. Yeah. Mm. Ai saatana! Uskomaton. Niin se Jeesus. Se pystyy semmosiin ihmettekoon. Tää alkaa niinku nimeä kuivia. Enää ei tuu räjähtäviä nauroja ja apuja. Se on Jammun pulla. Jammu tunki sen eilen Pekkulin peräaukkoon, kun Pekkuli oli. Pekkuli. Jammu meni tunkeen sen eilen. Yks Pierre-Emma. Kuka Pierre? No Andres. Mä en kuullu. En mä. Noniin. Matti uskoo Jeesuksen. Anna mennä! Se kolatko hau. Tee jotain hassua, Matti. Älä! No nyt tuu Jeesus. No niin. Joka toinen on Jees. Jees, no niin. Älä ne vittu! Myöni. Action. Mä autan. Mä autan sun. Alpo, hae imuri. Joo, mä. Vittu. Action. Vittu. Kaivelee persettä. Kuvaajan persettä. No niin. Silloin action. Mä renny vaan linnekin on käytetty. Se varmaan kuvaa. Joku just Amsari meni kaapaa. Amstaja siellä kaivaa sen kaivaa. Noni. Mitäs leppuja toi juu? Mutta samalla ihan vitu hyvä. Vittu. En mä muista yhtään mitä mun elämä. Missäs muuten Rantala mun filmit on? Mikkä filmit? En mä tiedä mistä sä puhut, saatana hinti. Anna olla vaan, anna. Action. Action. Mikä vaivaa? Matu persettäisikö kaivaa? Matu persettäisikö kaivaa? Sano persettä äsken. Hitchcockin film. Mitä? Action. Mitä? No niin, action. Panna sitä Saraa huomenna lisää. Saraa. Missä vitussa se kama on? Kyllä koiran paskaa löytyy, mutta kama ei löydy. Hei, vittu. No nyt on method way vähän. Okay, mä ei tästä, ei tuu. Miksi mä voin maata? Sun pitää pitää joku ääni.
Niin, koska se niinku tulkita, että toi puhuu norjaa. Niin. Niin. Joo. Niin. X. Thank you.